Kettunen, joka itse asiassa oli 2019 iski sen toisen maalin. Matias Ojala vei silloin Ilveksen johtoon IFK Mariehamnia vastaan. Tatu Miettunen iski sitten sen helpottavan maalin, joka oli siinä vaiheessa hänen uransa yksi tärkeimmistä, mutta sitten tuli aika inottava liukastuminen ja sitten on Erko Mensa! Mensahin syöttö! Osuuko Miettusen käteen? Nyt Laine! Mikä osuma? Lauri Laine ensimmäinen maali Hongan edustusjoukkuessa ja mihin paikkaan ja millä tavalla? Uskomaton laukaus! Lauri Laineesta on puhuttu paljon ennen kautta kauden aikana, mutta tehoja ei oo tullut. On säästellyt nyt muuten vähän mielettömän siihen tärkeimpään paikkaan. On tolpat kolisseet useampaan otteeseen tällä kaudella. Nyt venyy verkko ja on kyllä aivan upea laukaus. Hongan oma kasvatti vastaa huutoon ja vie Hongan 1-0 johtoon, kun alle 8 minuuttia on pelattu. Ja millä tavalla? Rale. Nyt tuli hyvä pala Lopesilta. Kiva pikku pudotus Wurzampuu. Nyt jää vähän pehmeäksi, mutta Hongalla on ollut aika monta hyvää viritystä. 20 peliä Veikkausliigassa, 10 keltaista korttia, joten joka toisessa pelissä Endia jo keltaista nähnyt, sen vuoksi on ollut pari peliä jo pois. Pelikieltojen vuoksi, kun Aspegren kokeilee. Felipe Aspegren, herra, joka ei ole johonkin 150 ottelu Veikkausliigassa maalia tehnyt, painaa tuollaista moukaria Cupin finaalissa. Tietysti hyvä torjunta ja kulmapotku, jonka Jorginho antaa sinne keskelle! Miettunen! Taas! Toista kertaa Cupin loppuottelussa, toista kertaa onnistuu maalinteossa ja kapteeni tuo Ilveksen nopeasti tasoihin. 6 minuuttia edellisestä ja Ilves käyttää kulmapotkunsa hyväkseen ja keltainen, keltamusti, keltavihreä veri. Ja se pääsee juhlimaan. Ja todella nopea kuitti Ilveksen. Jorginholta aika lailla täydellinen pallo. Just sinne, missä Miettunen lähtökohtaisesti aina on. Rudakov äsken onnistui nappaamaan, mistä tämä kulmapotku syntyikin. Mutta tässä nyt ei oikeastaan ehdi juurikaan reagoida. Niin läheltä pääsee Miettunen puske. Kolmen putki nyt Tatu Miettusella. Puolivälierässä VJS:ää vastaan, välierässä AC Oulua vastaan ja nyt finaalissa Honkaa vastaan. Se on komea putki, johon ei ihan jokainen puolustaja pysty. Ei todella pysty. Nyt on Lopes pelaamassa Erko Mensahin läpi, joka ei ole paitsiossa. Erko Mensa! Ei! Ei onnistu! Erko Mensahilla on tällä kaudella ollut kyllä se Honka tuulaa ja poika liigassa syntynyt tasan yksi osumassa. Cupissa haetaan vielä sitä ensimmäistä. Jair vielä tiputus viereen Aspegrenille. Aspegren takaisin Jairille. Jair sitten Haarala. Ja nyt vielä Jairin paikka! Jair iskee Ilveksen johtoon. Upea hyökkäys! Ja Jair jatkaa omaa kuumaa virettään. Ja on upea maali. Upea maali. Yhdellä kahdella kosketuksella keskisektorilta koko Honga pakan läpi. Upea tapa tavalla rakennettu koko tilanne ja Jair onnistuu tässä iskemään. Oliko Jamesin Gore, joka päästi vielä pallon puikoissa tuossa? Upea pelilukua ja se hämää Hongan puolustusta. Katsokaa tuota. Sebi Jamesin Gore tätä päästöä välistä. Jair tulee taustalta. Hongan puolustus ei odota, että hän ottaa pallon. Siihen meni Dario Naamo, Florian Vaat meni molemmat aivan täysin vipuun tähän. Haaralan passi, Egori päästö. Siinä vietiin pienessä tilassa koko pakkaa aivan levälleen. Ja viimeistely on hieno. Ja Ilves on nyt tappioaseman kääntänytkin 2-1 johdos. Alle puoli tuntia pelattu, 3 maalia ja mitä tahansa voi vielä sattua. Sebi Jensengore ei tule tuosta maalisyöttöä saamaan, mutta se on enemmän kuin maalisyötön arvoinen tuo hänen suorituksensa. Se on loistavaa pelin lukua ja siitä palkintona Ilvekselle johtomaali. Ja Honka alakautta. Rudakovin ja Hernandezin kanssa lähtee rakentelemaan seuraavaa hyökkäystä. Kolumbialaistoppari pelaa laitaan Matias Ravelle. Rale eteenpäin, Erko Mensa. Hyvä syöttö ja ensimmäinen kosketus on loistava, mutta syöttö. Se viimeinen ratkaisu jälleen juuri kuten ne läpi käytiin. Se jää uupumaan. Siinä oli niin paljon tilaa pelata, kyllä puhdasti läpi.
läpi, kuten Ilves nyt tässä tekeekin Haarala. Ei vielä ennen keskittävä lähtee haastamaan Hernanes, itse syöttääkin taakse. Oi jaa, nyt oli Aspegreenin kosketus aivan liian louhikkoinen. Muuten tämä Ilveksen tällä hetkellä upeas vireessä oleva hyökkäys kyllä saattaa tuhojaa tehdä lisääkin. Musa hyvin kääntyy siinä keskellä vielä Alamyllymäelle, joka kääntyy nerokkaasti. Ja levittää nyt sinne oikealle. Jukkola katsoo, löytää, Jair harhauttaa, mutta ei pääse vielä ampumaan takaa. Alamylmä ajetaan, mutta Krebs aistaa hyvin tämän, mutta sitten antaa kyllä turisen laajan Aspegreenille. Jukkola lähtee ampumaan etunurkkaan ja Rudakov pelastaa. Ja Dario Naamo jälleen loistavaa puolustamista Jairia vastaan, jos Dario Naamo tänään on pari kertaa ollut vähän vaikeuksissa. Hyviä mukaan hyökkäyksiin ihan kaikkeen Ilveksen hyökkäyspelaamisen osalta. Ja tuonut suoraviivaisuutta, nyt on sitten huikea paikka! Ja sieltä yllärimaan! Haaralla vielä uudelleen, mutta Baker fyysisyydellään onnistuu pallon riistämään. Siinä oli se tontti, jolla Ilves olisi voinut tehdä aika paljon turvallisemman olon itselleen, mutta ylärima ei ollut tällä kertaa Haaralla kaveri. Ne on kyllä ollut huikeita molemmat tuon puolustuksessa. Arko Mensahin keskityy sen tällä erää. Mäenpää! Ei ollut Endi Aiehe! Ei oo, niin ei oo kerro, mutta no nyt se oli. No niin. Paluu takaisin arkeen! Arko Mensa kokeilee vaan surillaan ylipainoa. On tämä uskomatonta, uskomatonta tämä Sedin Endi Aiehen ylivoima näissä pääpalloissa. Jos Honka ei onnistu lopussa nousemaan voittoon, niin Jairista tulee pelaaja, joka lisätään siihen harvalukuiseen sakkiin, joka on cupifinaalissa voittomaali tehnyt Santeri Haarala. Nytkö mennään? Ja maalipotku. Haarala ja moni muu Ilveksen pelaaja, Ilveksen ja koko kannattaja katsomo nousee ylös penkeistään, pomppaa täällä, vaatii rangaistuspotkua, jota Joni Hyytiä ei kuitenkaan Ilvekselle myönnä. Hyytiä aika hyvin sijoittunut ja välittömästi näytti, että ei ollut. Hernandez, ai, nyt tulee heikko avaus ja se avaa sitten puolestaan Ilvekselle mahdollisuuden. Haaralla pelaa Alamyllymäelle, Alamyllymäki! Mutta Hernandezilta erinomainen liuku ja katko viimeisellä mahdollisella hetkellä. Lauri Alamyllymäki oli isossa roolissa 4 vuotta sitten, kun Ilves edellisen kerran cup-mestaruuden onnistui voittamaan. Silloin muun muassa KPV:tä vastaan välierässä upotti vapaa potkun ja voittomaalin lisäajalla. Nyt oli sauma Matias Rale heitto antamaan ja Ilves miehen vajaalla tähän tilanteeseen joutuu. Nyt on Jensenin paikka, Jensen! Tuolla on passa, mutta Pielys on kuulunut. Pielys on kuulunut. Jensen, Jensen aivan raivona näyttää, että mahaan osui, ei käteen. Kevin Jensen todella kovaa tulee protestoimaan Hyytiälle tätä tilannetta. Tolppaan ja siitä ulos. Se, kenelle jatkopallo olisi tippunut, se on kysymysmerkki, mutta aikamoinen kaas tulee tästä heitosta. Ykköspallo, sen voittaa. Purtsee sen Jansseen. Vaikea sanoa, osuuko käteen, mutta osu tai ei, niin ei osunut maaliin ja Kats pääsi purkamaan, joten siinä mielessä toi purnaaminen oli se käsivirhe tai ei. Menee nurin ja nyt on sitten, niin tässä on nyt se Hongan paikka. Aikaa ei enää ole. Tekisi mieli sanoa Edmund Arko Mensahille, joka asetteli palloa siihen malliin, että täräyttää lähtee suoraan, ampumaan. Että älä laua suoraan. Eremenkolla on loistava tarjoulu, mutta hän tuskin lähtee ampumaan suoraan. Ja sieltä Eremenko keskitys tuleekin taakse. Rale! Sitten Hernandezin sakset osuvat vain osittain. Rudakovkin on jo ylhäällä. Onko saumaa? Se on sitten eri asia. Voittaa pääpallon Endi Aie. Ehkä ottelun hahmo purkaa. Päivän korkein siinä. Matias Rale joutuu puskemaan. Haarala tulee vastaan. Arko Mensa taistelee pallon eteenpäin. Pääseekö tästä Jansseen palloon? Kyllä pääsee. Hongalla 20 sekuntia aikaa. Otsu Koskinen. Levitys Ville Koski. Koski laittaa Jeremenko. Viimeinen keskityspaikka Hongalle. Jeremenko kääntyy toiseen viistoon. Ei onnistu. Ja siihen päättyy! Ilves voittaa Suomen Cupin mestaruuden! Aivan huikea peli Ilvekseltä, joka kuitenkin se antavastaaja tässä oli. Mut se ei näkynyt kentällä kuin ihan viimeisen vartin aikana. Joni
pelataan Veikkausliigaa ja europelejä. Oi, mikä tää loppukausi Ilveksellä on ollut ja mikä peli tähän paikkaan. Honka oli pettymys, se ei luonut tarpeeksi vaaraa, mutta minkä loidi Ilves hoiti tän upea peli Ilveksen koko joukkuelta. Ja ehkä tässä näkyy, että kokemusta näistä finaalipeleistä oli sitten sen verran enemmän. Mene ja tiedä. Neljännen Suomen Cupin mestaruuden. Tatu Miettunen 4 vuoden tauon jälkeen kapteenina palauttamassa nyt Ilvestä. Mestaruus kantaa nää Suomen Cupissa. Tämä on se hetki, mitä Tampereella on odotettu. Tatu Miettunen nostaa pokaalin ilmaan. Ilves on Suomen Cupin mestari vuosimallia 2023. Tätä todellakin kelpaa juhlia. Se on tiukka taistelu, jonka perään voitto varmasti maistuu entistäkin makeammalta, kun lopussa joutuu ihan kunnolla tappelemaan siitä pokaalista. Ja se totta kai tuntuu entistäkin paremmalta. Nopeasta takaiskuosumasta huolimatta Ilves nousee kuitenkin voittoon. Ensimmäisen jakson johto pitää loppuun asti ja Ilves taistellen puolustaa johtoaan ja mestaruuttaan loppuun asti. Ja pääsee nyt sitten tuon himoitun pystin nostamaan ilmaan Olympiastadionin finaali. Se on Ilveksen